Nyt kun tuntuukin lagiselta jotenkin ohjaus äskeisen, kun toi Werewolf oli silleen tosi smooth. Tänne näin. Näin sitten. Koska sitä kattonut siltikin mennä tuolta toisemman puolelta. En näköjään niin väliin. Ns. Helpot tota. Antakaa olla hulluna ruveta rahaa. No, osuus. Se paska enää mua heti spereen ja se näköjään despaus. Tää molemmat passeet. Kakkossa tää on 16 minuuttia ja kolmessa 50 minuuttia. Oho, se kolmonen on saatan aika pitkä. Mutta eikö siinä ollut rajalliset kontinat, niin varmaan sen takia joutuu enää niin varmaan. No niin, tuo kaupassa. Nyt kyllä pukaa äänet, koska ei tää vitu väärä biisi se on.
Tällä taas olisi satanaan pelottava biisi. Nyt syyntä resetti. Oi vittu, hän kuolee kohta. Mitä? Not gonna buy. Huhhuh. Tässä käy accident. Tuonne ei kyllä pääse tuosta suoraan. Energia mä haluan tuosta sitten mä en kattoon tätä. Ai täälläkin oli tänne. Ja joku sanoi, että tämä peli olisi helvetin huono. Eikä kyllä aina käynyt kitikarusta. Kuin helvetti näitä spawn. Loputtomasta. Joo, näköjään. Oho. Piti mennä tuon. No sieltäkään ei kyllä saa mitään, meillä teis mitään. Voi että mä sen mennä ohi. No, tulkaapa se tänne päin. So close. No, en sitten hänää. Tää kohta taisi olla silloin tuossa, mikä helvetin peli hän tuli. NES Remix 2. Tästä piti hyppöillä jotenkin. Hui. Oi. Toivottavasti mä en tän kuoli. Viissataa sydäntä on sen melkein kerätty. Tuossa olisi itse maali, jos mä en olisi mokaa. Jos mä en itse mokaa nyt, niin
Joo, ei sieltä se. Mä ajattelin, että se on semmonen test your might. Vitu Mortal Kombat Jyde. Aha. Se olikin hiukan erilainen vihollinen, mitä minä oletin. Minähän kuolen tässä. Huh, olipa lähellä etten kuulla. No nythän mä kuolen pakosta, jos ei tule energiaa sitten heti alkuun. Ei se, että se on se niin jakainen passiivista runi, niin ei se loppujen lopuksi ole niin vaikea. Jos vaan katsoo, että mitä ne tekee siinä. No joo, nyt tuli taas tänne. No siihen kuulti. I'm finished. Saa sen tähtä, että täysillä on järkeä. Saatana, mä en sano, mä en tota sydämiä tuosta. Tää on kyllä ihan vihreä niinku Luigi tää äijäkin. Ah, se oli reikä. Okei. No, ensi kerralla tiety. Oletin vaan, että siinä on jotain laavaa tai jotain. Siitä saa nopeasti hypätä, että menettää sen tipaa energiaa. Mutta olikin tässä reikä. Miksi et saa väriä partaa vedeksi ja pistää vihreitä vipoa päälle? En mä väriä ikään mitään. Eihän tuolla Luikillakaan ole vihreätä parta. Ei sillä jos se on parta. Mä voisin leikata parran pois. Pelkät viikset jättää. Eikö se aja sama asia? Luikillahan pelkät viikset. Sitten mä voin tehdä sitä julmaa katsetta, ohittaa kaikki. Mä pelaan Mario Kartia ja jätä päätä samalla lailla. No taas tätä saa ostaa paskaa. En osta mitään. Kummalta puolta mennään? Mennään tältä kolottakin.
Okei. Okay. Ui! Vittu mä sijoittaa tässä piti... Siellä oli paska. Vasemmalta musta katsottuna. Se oli myöhäistä. Too slow. Tuuko tänne? Perkele. Ei vittu mikä moka. Ja alusta. Anna mukava lähteä kun ihan maalis oli tota. Ei siinä tarkkaan voi olla näin kovin pitkä matka. Tästä pitäisi olla speedrunit tästä pelistä joku yli 40 minuuttia. Niin kuin aivan saatanan päätä. Mitä tämmöistä liekkeä löyllä tämä? Multa päästä tänään Pieru, kun pidettiin hiljainen hetki perheen kanssa ja se oli tosi nolo ja sitten kun se alkoi haisee ihan hirveellä siellä osauksesi lattialla pyörti ja kaatui kynttilöiden päälle. Sitten pieni tuli pausunen kanssa ja sitten oli taas kaikki se kaksi koira nelkytti mun. Ai vittu se vaihto paikka. Siellä on pena normi päivässä, että se sellaista. Muutenkin on niin turhaa energiaa, että onko se pois.
Oi, mitä keos. Hän ei lekoja tarvita. No, voisitko sinä perkele epäätä sinne kunnolla? Maali olisi tossa, mutta tässä tulee semmonen... Näin. Mä ostan tuon satana pullon tuosta ihan sama. Minä ostan pullo. Thanks a lot. Okei. Okay. Oletko pistänyt nappia pyleä perussa jonkun suu? Pena on tehnyt kaiken. Kaveri joutui olkapäätä, miten kaivaa sitä ulos. Niin kuin mä sanoin, Pena on tehnyt kaiken. Se mitä Pena ei ole tehnyt, sitä ei tarvitse tehdäkään. Uskokaa pois. Sitten tässä pelissä on sellaisia ihmisiä, sai syksyä, ne on vähän kuin ihmisiä, mutta vaan koneet. Aha. Ui, läkeä kuulla. Sekin meni ihan varmaan hipas. Well done, Pete. Take your pick. Mä otetaan jouskis. Kyllä sitä mitään hyötyä, mutta se me otettiin. Ei sitä näköjään saada meillä mitään, mutta siellä on varmaan ne kaikki. Voisi muuten sampua täydestä rangesta noita. Mitä nuolittu? Nuolia. Mun pullo muuten kuluisi. No, onneksi mä ostin, jos vituttanut näyttää se tuossa viimeisessä suorassa. Syrittää se polta falloutti. Okei. Okay. Meikään ei oo falloutit koskaankin ostanut pätkääkään, ei oo mitään merkitystä. Mutta jos sillä tulee jotain kriittistä, niin... Minähän voin hiukan täältä säätää juttuja. En tiedä menikö Pena läpi, mutta sinun pitäisi olla nyt operaattori täällä. Mutta kannattaisi tapattaa itseasiassa taas, koska on näin vähän energiaa. Paitsi tästä ala energiahuoneessa. Ui! Mä No joo, sillä ei ole väliä, koska tahti energiaa täältä joka tapauksessa.
Mennään noinkin jälkeen. Mennään sitten ainakin toiseen suuntaan. Tuossa on kyllä yksi vittumaisesta äänestä, kun otat osun. Sitten sen saattaa leikkuuksi. Okei, eli jos munakoisa tulee päähän, niin tuosta päästä. No, siellä on sitten montaa suuntaa jäänyt vaihtaa. Kun mennään ylöspäin. Munakoisa heittää. Kuole jo saatana. Me ei täällä kastella mitään muuta kuin paska. Oi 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 oi. Mä muistan, että vitus paunaa takaisin. Tästä niinku grindattua helposti hyvät rahat.
Ei, munakko osaa heittää. Aski takas tänne. Voi helvetti. Oi, pystyi väistämään sen. Mä en varma, että se lepää. Varmaan tippunut olisi hypännyt samaan aikaan. Joo. Ennosta. Taas niinku kerättää kyllä saatanan paljon rahaa. No, sit se oli siinä. Sit saa itemmin tosiaan, jos saa niin, että toi suu viimeisen. Joo, se on sulla energiaakin alhaa. Joo, eihän me energiaa nyt tänne kautta. Jännä Jussi. Ei ne iskuu ole ensimmäisen iskuun. Glad you came. Here, take this. Jee, lisää power.
nyt ne kuolee ykkösellä enemmänkin. Oi vittu. Taas kun turha isku. No ei tarvitse vieläkään. Ja sitten saa puhua läpi se vihollinen seinästä, vaikka omaa törmäystä. Mielenkiin sitten hippoksikin tuo läpi tii. Oi että. Can you endure this harsh training? Se maittu kuin viimeksi. Tää on pahampi, kun tää menee pitemmälle tää nuoli nytteni niin tota, jos ei se osuukaan mihinkään, niin mä en voi ampua heti sivusta uutta. No, pystys minä kuitenkin. Well done, bit, take your pick. Vittu kun meillä on liukastanut. Häh, tyhjä on. Paskalinen. Tunkin oli vähän niinku lähempänä taas. No, tuli semmoinen. Ei satana oikein siellä nyt. Antakaa minulle energia. No en täältä käy mitään energiaa. Energiaa, please. Sieltä energiaa. Ei vittu samalla, vittu huu. Sinne meni se puu. No, sitten saa ostaa uuden pullon seuraavilla rahoilla. Ja kun nyt tuosta energiat sitten. Ei tyhjä on. Ne olis ottanut yhden iskun vähemmän siinä. Ne ei ois kulunut sitä pulloa, jos saanut tästä sitten täydet energiat. Saatu mulle tämä suoja joku. Suojakilpi, just the force. Rosvorope. Melkein osuu. Nyt nämäkin huoneet vähän helpottu, jos mä en olisi vittu tapaa niitä ykkösellä.
se pölli sen saatana itemi sitten. Oikeesti kannat varmaan tapauttaa itteensä, koska se pölli sen itse. Joo, no, vittu ihan sama. No niin, tää vielä saa. Semmossa paikassa, että ne voi niinku tappaa ketä. Okei, sitten tää myisto 700 toi itemi, minkä mä menetin äsken. Kaikki nämä rahat täällä, mitä tuolla on tähän mennessä tullut. Tähän saatana kauan vittu vetää toi kenttä tuolta sitten. No, on se nyt se hyvä puoli, että jos ei se rosvo vee sitä mun tavaraa nyt, niin olisi enemmän upgradeja sitten. Mä otan tässä toisen upgradein tällä kertaa se valitseen, jos se olisi vähän parempi. Mä sillä pyörivää paskalla mitään tee kuitenkaan.
Tuo jää on kyllä paha tässä. Klitsasin varmasti jotenkin. Jäi seinään silleen, että se meni läpi sit. Ei. Kertaakaan saanut mennä niin, että... Se on sisään. Sisään ja sydän. Okei, jos nyt menisi paremmin. Se opi varmaan työnsi mut pois sitä rangelta. Ihan varma, että mä kuulin äsken niin ihan viimeiselle suoralle. Siis sinne jääkohdassa. No ei, tää oli tää tyhjää. Voi voi. Kello vielä 20.9. Eikö jaa, mulle tuli tää nyt suoraan tästä. Niin tietenkin se on edellinen kenttä, missä mä otin tää itse. Tietenkin. Mä hyppään yli siitä ekasta tyypistä. Noin. Sitten toin vielä. Aha! Se tuli sitten tuonne seinän sisään. Sitten uskallan sä grindaa sitten, että olis mä 700 sitten rahaa, kun mä näin sille. Mä kyllä 700 tuon astissa. Ei vittu, miten voi pelata noin muista? Noho, ei oo vielä ollut. No nyt se olisi ollut sen juttu keskellä sitten. Mutta ekaa kerta kun mä ammun ton nyt tosta. Tähän noinkin vihollista on. Näyttää jotain valmiilta panttereilta. Tuo oli tyhjä huone. Ei
energiat täyteen. Jos mä nyt menisin sinne huoneeseen ollenkaan, missä se henkilö, se kannattaa käydä siellä, kun sieltä saa pisteitä kuitenkin ja rahana. Täältä siis tarkoitan. Hän meni tästä alta. Ennenkin ampunut vihollisen. No! Kuinka monta teitä tulee? No nyt se meni ainakin hyvin. Nyt mä aina haittaa ne kuolemat, koska mä menen eteen nyt tää overruppia. Voi jumalauta ton jäätikön kanssa. Tällä alkaa kyllä syömään ja kohta miesti. Jos mä vielä kuolen tähän samaan kohtaan, sitten loppuu striin. Sitten ei jaksa tätä samaan kohtaan. Ei pitäisi kuolla noin yksinkertaiseen kohtaan. Tarkkana kuin kuppana seuraavalla kerralla, joo. Kyllä mä en aina tarkkana siinä on, mutta se jää vaan hiukan yllättää siinä aina sillä, kuinka huono kontrollit sillä on, kun jäätä alla. Siis tää hahmo, kun sä hyppäät siinä, niin se tulee niin kuin myöhemmin se hyppy, kun se on jäällä. Se vähän niin kuin liukastii siinä ekaan sinne hyppy. Ehkä mä saan väistettyä nää rosvokki nyt sitten vielä uudestaan. Tosin usein sen kuitenkin. No, missä sit se on? Juokse siihen vielä. Ei kyllä molemmat itemit. Meni. Oi vittu, mä juoksen täysiä vaan. Jos mä menen tää kentän läpi näillä, niin vittu, sitten mennään. Sitten vaan menetettiin itemit, mutta minkäs tehdä. Speedrun tactics, eikö se ole se ainoa oikea tyyli?
olisi mennyt 500 sen jouskarin mulle takas. En nosta mitään. Mennään sitten satraimaan upgrade. Sillähän sinänsä väliä on vaikka upgrade ja olekaan kun tuota... Hui. Viimeisestä kentästä kuitenkin mennään niillä Angel Wings -kiareilla. No, mä oon tietysti vähän helpompi tappaa pidemmillä ammuksilla. Ensin mennään jo eteenpäin ihan vaan. On nopeampaa, mutta paska. Täysiä. No, sitten meni tämä. Tässä mä nyt tipuus ne samassa kohtaa, missä mä sillä aikaa kerralla tapaan sillä hissien jälkeen. Just näin. Okei, vittu, vielä yksi yritys. Tuota mä tarjotan sillä, että kun se lähtee käsistä tuon satana hyppy tossa. Mä en voi ohjata sitä ollenkaan ilmassa enää sen jälkeen. Se ei vaan enää käänny sitä, jos niinku jäällä hyppää. Normaalisti se voi ohettaa hahmoa näin, mutta jos jäällä hyppää, niin se voi näin kääntyä. Se on siinä sitten. Vähän kuin kaljalta kävisi, joo. Jos menis kaikki muut kohdat nopeasti paitsi sen saatanan jääkö, jos mä menetän noin power. Ei ollut varmaan lähellä, että ne olisi menettänyt taas. Jäipä sitten taas semmoisen paikka, ettei varmaan saa. Joo. Rankkiita ei enää tullutkaan. Okei, siitä jostain sitten olisi pari jäi spaamaa. Spaav... naamatta. Nyt ala mene sinne saatanan jäälle. Tosiaankin satana koitin vaan painaa sitä hyppönappia vaan ajoissa, niin ei meinannutkaan satana liikkua siihen suuntaan mihin halus. Jos eteenpäin yrittää päästä.
on sitten hypättävä sillä, millä mennään. Tolta ei ole nyt mitään, kun sillä ei ole mitään myynnissä. Ui. Ah. Ai se klitsas niinku Ninja Gaideni kon. Ruudun reunalle vaan ja vihu kaattu. Tähän mennessä menee hyvin, kunhan tätä jääkohon muuten loppuu silleen, ettei tulisi tyhmää virhettä, jos ihan ok. Ja jos tulee uudestaan tätä hissejä. Vähän meinaa liukastella kaveri. Mä oon ekalla kerralla mennyt tästä vielä seuraavaan hissikohtaan, ja sitten mä tipun sinne hissiin. Ei kyllä tästä tulla maali, kun mä nyt. Joo. Du-du-du-du-du-du-du. 100 000 on varmasti seuraava. Kohta nyt saa jotain enemmän pisteitä. Pisteitä kuin tuota poveruppia. Jäävästä on vihollisia täällä ainakin. Mä ajattelin, että ne olis sille jäätikölle. Mutta ei näköjään. No. Mikähän tuo kiesso on? Onko se detti? Kai se on laajallisesti merkitty detti. No niin, laava sinne sen uskaltaa hyvää. Se ei tapaa ykkösellä tässä tosi kuvissa. Onko se viimeinen polven ruppi sitten tästä, jos tää menis läpi? No niin, käyn tää menee, miksi tää ei menis?
No, nyt on kaikki upgradeit. Tosi tää upgrade ei nyt mene päälle ennen kuin mä oon saanut tarvitse merkintä. Hei, mä menin energiaa, kun mä menin siihen piikkiin siinä. Mä käyn katsoa, mitä tapahtuu, jos mä näin tämän. Mä astan tommosen pullun tosta. Vai ostanko? Mä ostan. Mikä mulla on semmonen niinkin? No, sitten on vasa. Ehkä sitten nostaa sulka. Sulka on siis semmoinen, että sitten porotko, niin tota... Siitä saa niinku jatkaa sen ihan. Tai ei siis jatkaa siitä, vaan lentää takaisin ylös sieltä jonkun aikaa. Tuhannen iskunukko. Jos ei osata upgradea, niin toi oikeasti kestäisi. Hei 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 hei, ei mitään tommosia vihollisia nyt. Sinne meni vittu. Ah, sen saa ostaa onneksi takas. Minähän ostan heti sen takas. Try buying from me. Minähän ostan sen. Ei enää noita samoja vihollisia. Kiitos. Taas vittu mentiin jollain. Sillä vähintäänkin, koska mä oikeesti tipuin alas nyt. Jäin siihen seinään kiinni samaaikaisesti. Hyvä peli siinä mielessä, että jos haluaa treenata tasoloikkaa, niin tässä on paljon tämmöistä vitu hyppeä. No. Sain sen listaa 1000 pistettä. Powerup sai energiakin lisää. Niin täällä linna sai johkaa sitten upgrade. Asettimä. Voisi katsoa, mitä tuolla ylhäällä. Munakoissa heittää tähän aina automaattisesti oikea suunta silloin. Tässä pelissä on paljon tasoja. Niin no se. Ei saatana. Toivottavasti mä saan nyt munakoisopaa. En saa. No sinnekään ei pääse.
Tyydi, tyydi, tyydi. Lisää lakota. Parasta olla jotain hyödyllistä. Energiaa, kiitos. No ei, täällä on tää energia. Tuuli. No sinne meni se pullo. Koisa mies. Jes, energia. Tarvitaan niin pullo turhaan siinä välissä. Ei me mitään tommoksia osteta. Myös se ei halua. Jumalauta! Voikohan tuosta niinku päästä menettämättä energiaa. Otaisin kyllä just takas alkuun. Okei, täällä on likuri. Kuka mä halus? Tää on varmuuden vuoksi kyyn. Vittu! Mennään silti eteenpäin. Käydään kattomaan. Itse asiassa... Onks mä nyt samassa huoneessa kuin silloin aikaisen? Toi näyttää ihan bossihuoneelta. Tämä mä pääsin lekuurille nytten, koska sillä toisessa suunnassa, missä se lekuuri oli silloin, niin tota... Mä en päässyt sinne, kun se tuli sieltä korkealta ylhäältä tiputtiin alas. Pääseekö mä samaa reittiä vielä takaa? Kai mä pääsen. Eikä siinä ollut mitään semmoista, että en ois päässyt. No olihan siellä semmonen, että mä en kiertää vituun kaukaa varmaan. Niin mulla on kynä, mulla ei oo vitu... Musta nostaa se, että on suitsuke varmaan ennen. Joo, siis nää... Se kynä ja soihtu, mikä onkaan, niin se antais kartan näkyviin, niin sä tiedät, missä sä oot menossa. Ettei se oikeesti varmaan ihan niin paha. Mutta puolet huoneesta näyttää samalta.
maan alussa taas. Suoren perteen nyt tien ja tän linnun ja tämän. Ei väliä vaikka menettää energiaa nyt, koska siellä on se saatana energiahuoneessa. Ihan vitun sama vaikka hän menettääkin. Harmin, että satana saa sen munakoisun päähän siinä ihan bossihuoneessa. Mukaan vetää aina tää luuppi uusiksi tosta, jos ei tota sitä saa väistetty. Nostaa se tuu. Okei, tuolla näkyy toki näin. Mutta ei se siltikään näkynyt vielä sitä satana. Eikö niin, mulla puuttuu kaartta. Vittu! No, tässä on lekureika ollutkin. Ihan tässä lähellä jossain. On sulla jopa täällä. Kiitos. Toi munakoissa passissa et voi ampua sitä jos sulla on se. Oliko se nyt tänne? On. Tämä on oikeasti kovin vaikeeta. Mutta on ihan kiva, eli kuuluu tuo. niin, bossettaa damaake. Kestävä se ainakin. 3 damakea ottaa per nuori. Kyllä 15, 14 iskuun. 13, 12, 11, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kabum. Ei oo enää. Tää kolmosmaailma kun menee läpi, sit sen jälkeen tulee vielä niinku final bossin jälkeen. Oh, nyt mä sain tän vitu. Mun puolet tuli muovia. Thank you.
Onneksi nyt on tää suojakilpi, joka pyörii ympärillä, koska nuo vihollista on aika perseestä, eli mun sit... Mä enemmän hyppelen tämmösiä pitkin kuin jäätä pitkin. Tässä mulla on niin täys kontrolli tähän hahmoon. Okei, se ei niinku nää mua tuosta. Onks toi niinku samanlainen vihollinen kuin semmonen kappeli mun itemit? Tuli vaan mieleen. Vihreä huone on siis tyhjä tai joku... En mä tiedä. Oliko tää nää lyhyt kenttä? Oli. Se oli lyhkänen kenttä. Tästä nyt sitten hyötyy, kun mulla on nää kaikki. No, kai tästä on pisteitä, kun näitä rikkoa. Jos saisi levelin kuitenkin sitä. Levelin sitten vaikka. No ei ole mitään väliä kun on. Tää on vaikka yks vasar. You're doing any speedruns on this game or are you playing... I'm just playing 100%. Just playing for fun. Too much stuff.
Vittu, on niin paljon ruudulla paskaa, että tota... Hyväkö peli melkein kaatu. En nähnyt yhtään tuota ovetusta. Okay, nice. It's one of the best games ever. Yeah, it was my childhood favorite. Back in the 80s. Katso kahdesti, että menee oikeaan paikkaan. Ei ollut superstar, vois pettää. At least superstar varsin kuin ei harder game. Tästä harpusta ei ole taas niinkö mitään hyötyä. Aina tipputti niitä isoja sydämiä kuitenkin tuossa. Perse. 2 tyhmää kuolemaa tullut.
aika pirullinen kohta tai pikkuhyppy tossa. Jos sen mokaa, niin sit se on suoraan niinku kenttäalusta. Nopeasti ja uusi linna. Niin nopeasti toitetaan kolmosmaailmalle. Huomasiko, että se jääkenttä oli pikkusen ärsyttävämpi? Sitten mä olen sen kartan tällä kertaa nopeasti. Tai jonkun paikan, mistä mä saan energiaa. Vasemmassa alakulmassa. Kyllä reilu juttu, että tänne kun tuli, niin suoraan unakoisi pää, ei mitään harmo. Kusiset noin, eikä päin, kun ei pysty väestä. Joo. Sitten vielä kun saatana ei jostain karttaa nyt, niin en mä tiedä missä mä liikun. Ei lämmitä, että saa energiat täältä, jos tonne ei voi ampua. Okei, olen pikkuhiljaa oikeassa reunassa. Ah. No, noilla ei mitään tehdä. Voi helvetti. Joutuu tulla niinku tänne saakanaan kauas, jos niinku haluaa eggplantin pois päästä. Ja sitten jos haluaa energiaa täyteen, niin pitää mennä sinne, mistä se heittää sen satana munakois. Se haaste voisi takia tikaruksen nauhittia.
olisikin helppo haaste. Tämä Kitikarus olisi ihan semmoinen, että pelaa Kitikarus läpi ihan niin kuin yleisesti ihan hyvä haaste. Niin kuin haaste pelin, mun mielestä. Ei hirveän pitkä kuitenkaan ole. Parin tunnin stream. Ei varmaan sitäkään, jos osaa pelata. Mutta meikähän mokaili niin pahasti siinä jääkentässä, että onko se pois. Vittu kokeesti taas monta iskua. Taitaa paniksi kyllä venyä aika pitkäksi. No joo, okei, voi olla painina kyllä. Kieltämättä. Siis ei nää linnat niinku niin mahdottoman isoja kuitenkaan ole, kyllä ne paikan nopeasti oppii ulkoon. Jos vaan olet jalussa ja se kartta hakemaan, että hän tuolla lähellä bossi. Ei olla kyllä vaan luulla. Käväs ylhäällä sitten katsotaan mitä siellä. Ylhäällä katsomassa vähän mitä sieltä löytyy. Olipa vitu reilu taas. Haoo. Vittu. Hello. Take plats. Yep. Most annoying thing in this game. Kiertää ympyrää just äsken. Jep. Vähän hakeen energiat täyteen sieltä alakulmasta nyt ensiksi.
Vittu, sä ei tullut sen eggplantti päähän tällä kertaa. Pääsee puntaasti nopeampaan menee sitten. Muistas mistä mä menin silloin, mä kuulin. Jostain täältä. Tää on ihan liikaa energiaa noista. Toi nauhitti. Ja jos kyllä pitää problem normipäin. Toivottavasti mä oon lähelläkin. Perse. Okei, se oli boss. Huh.
Vittu, vielä sitä kuinka monta iskua tää pystyy perin. Vitun bullshittia tuokin. That was close. Aha, vitun kestävä. Olisi se mennyt helpommin, jos tota niin olisi ollut vaan toi käsinyt apureita enemmän mukana sen, että kai mä pelastan näitä patsaita. Taas niinku luupata tää areena, oliko se 2 vai 3 kertaa sitten yllättäen tulee niinku boss.
Tän runin kuolen, niin tota, pitää laitin tienneen se runin sitten tota, niin, paremmin, miten tää patterni. Hei, kyllä se tuli nyt jo se bossi. Täällä tää Magic Pixel sit. Se oikeesti ampuu semmoista paskaa tossa, mutta se ei oikein tahan näkyä tossa ruudussa. Toi on hei Simpsoneista, niin ne alienit siellä. Mä en muista, tuliko se erinäköiseksi tossa, jos oli paremmin tai hyvät pisteet tai jotain. May the source destroy and the light of peace return to the angel land. But in order to maintain peace, bitch, something. GG. Pitch struggles continue. Miksiköhän se niinku struglaa siellä vielä? Why does the struggle continue? Programmers, Banhammer. Semmonen peli oli. Mä kyllä ajatellut, että mä sitä läpi pelaan nyt, mutta sattu nyt sit mene. Life is a struggle. The hero is you. Tietus, start, mutta klik. Se alkaa alusta se peli. Mulla on vaan ne kaikki upgradeit ja Total Score tossa nyt. Mut kiitti kun katoitte. Huomenna uusi haaste. Tää on kyllä varaan kurkkaa, että mikä haaste se on tänään, mutta en mä ei pelata sitä yhtään, kun mulla on aamuvuoro vielä. Vieläni pitää olla töissä ennen 9. Tosin mä oon kyllä kotona. Kotona varmaan. Mut joo, ei siinä. Kiitti ja huomisen. Moro!